Tervehdys. Loma loppu, joululoma loppu. Taas loppu loma. Tänään oli ensimmäinen työpäivä loman jälkeen. Ihmeen hyvin aamulla jaksan herätä töihin. Ei ole kello ranteessa nyt, kun on lähdössä salille, niin siellä ei tarvitse kello ranteessa. Se taitaa olla lähennellä neljää tossa ja tulin tossa hetki sitten kotiin. En ole syönyt mitään, mutta mä käyn eka salilla ja sitten syön. Ja se on tuo loppiainen ollut, niin sen tarkoittaa, että tuo joulu lopetella, niin vaan purkaan noita jouluvaloja tässä pois. Mutta nyt salille. Salilla on käyty, on syötykin vähän. Tänään tosiaan alkoi taas hommat, opettajan hommat. Joululoma on nyt vietetty. Ja tässä opettajan hommassa, niin kuin varmaan aika monessa muussakin hommassa, on omat hyvät ja huonot puolensa. Tänään oli semmoinen hyvä puoli, että sai aloittaa päivän sillä, että pelattiin jääkiekko poikien kanssa. 8-9 luokan poikien kanssa liikuntatunnilla. Oli mullekin tämän talven ensimmäiset jäät luistelemaan, pelattiin jääkiekko. Se oli mukava pelailla. Kävi sillä tavalla, että eilen kun aloin katsella lätkäkamoja, kypärää, mailaa, luistimia, polvisuojatkin mulla aina kun on jäällä. Jos kiekko vähän kohoaa, niin ei käy niin pahasti. Niin, ne on ollut mulla tuolla koululla yhdessä kopissa säilössä, jossa mä aina vaihan ne kamat päälle, kun menen kentällä ja sillä lailla. Lähdin varmistaa, että ne on siellä eilen illalla. Ja sieltä löytyi kaikki muut paitsi luistimet. Mutta missä mun luistimet? Onko siivoojat, eli siis toimitilla huoltajat, vieneet ne johonkin ne mun luistimet, kun ne oli sitä koppiakin siivonneet. Tai luulen, että ne on ne. Se oli niin siistissä kunnossa. Siistimmässä kuin koskaan. Luistimia ei löytynyt mistä. Mä että onko mä jättänyt sinne opettajahuoneeseen sitten viime keväänä? Ei. Siinä mä pyörin jonkun, koska sitten mä rupesin miettimään, missä mä oon niitä viimeksi käyttänyt. Sitten tajus, että ai niin, käytiin naapuri-isänän kanssa silloin viime keväänä huhtikuussa vielä siellä lammella luistelemassa. Oli mahtava keli, mahtava jää. Että ne täytyy olla täällä kotona mulla ne luistimet ja tuli sitten kotia ja sieltä ne löytyi. Tasan siitä kaapista, missä oletinkin niitten olevan. Sieltä löytyi luistimet. Kerkesi jo varaa luistimikin katella, mutta onneksi löytyi. Ne on kyllä jo vähän mennyt pikkasen huonoon kuntoon, että pitäisi olla uusi. Katsotaan nyt, menekö tää talve vielä, pitäkö uusia vielä jo nyt. Joo, mutta kun loppiainen on ollut. Pitäisi näitä jouluvaloja täällä vähän purkaa pois. Tääkin on kyllä ollut viimeiset puolitoista viikkoa tässä jo pimeänä, kun patterit on loppunut, niin siinä se on vaan roikkunut. No, nyt se lähtee pois.
Mulla menee täällä tuo verkkojohto tuolta reitittimeltä, modemilta. Noin televisiolle, kotiteatterin järjestelmälle ja sinne TV-boksille ja näin. Mä tykkään ottaa piuhalla netin, en langattomasti. Tosin tuo boksi, TV-boksi, niin se ei edes toimi langattomasti. Siitäkin on kyllä nyt tullut markkinoille langaton versio, jota on ainakin jonkun aikaa ollut markkinoilla. En tiedä, pysyykö se markkinoilla, mutta en ole edes harkinnut sitä. Piuhalla menee netti sinne. Toisenkin suuntaan lähtee piuha tonne päin. Menee tonne valvontakamerajärjestelmälle. Verkko. Täällä näitä kulkee vähän ympäriinsä näitä piuhi. Tätä iltakahvet tippuu. Saunan ajattelin lämmittää. Sauna lämpiämään tässä. Samalla kun kahvi tippuu, sitten kahvittelemaan. Täällähän jatkuu meidän kunnassa nuo rajoitukset, siis ne vähän tiukemmat rajoitukset, mitkä tuli jo ennen tuossa joulua, niin näillä näkymin 18 päivään asti, eli vielä käytännössä siis ensi viikko. Ensi viikko on näitä rajoituksia. Tai suosituksia. Suosituksia on nyt lähinnä. Jotkut on rajoituksiakin. On siellä rajoituksia ja paljon. Kun salit on kiinni, liikuntasalit ei niihin pääse. Ne on ihan rajoituksia. Sitten suosituksia esimerkiksi se maskin käyttö. Niin, niin. Haluatteko kuulla henkilökohtaisen mielipiteen? Meikäläisen henkilökohtaisen mielipiteen. Ja ette. Minä kerron siitä. Minä toivoisin, että nämä tiukennetut rajoitukset ei jatkus enää sen 18 päivän jälkeen. Pääsis taas salille pelailemaan lentistä ja sählyä. No, se on toki siitä kiinni, että tuleeko sinne porukkaa. Ei sillä yksinkertaisesti viiti oikein pelailla. On muuten ihan juhlamokkaa nyt, ei ole mitään joulukahvia tai muuta sellaista. Niin, niin, mä toivoisin kyllä, että nämä tiukemmat rajoitukset loppus. Tai suositukset. Mutta jos ne jatkuu, niin sitten mennään niille. Jos suositus on edelleen, että pidetään maskia, niin sitten minäkin pidän maskia töissä. Ja sillä mennään sitten. Mitäs on tulossa? Tulossa on ainakin tilasin vähän biljettiin liittyvää kamaa. Ei ole keppejä, ei ole palloja, ei ole liitua. Ei, kun tilasin liitua, mistä Taumin pyroa, mitä mulla kylläkin on, mutta kaksi nappia lisää. Mutta uusia keppejä ei ole tulossa eikä palloja, mutta tulossa jotain muuta biljettiin liittyvää. Niin no, saa nähdä, miten niidenkin kanssa nyt käy. Mutta postia tuli ainakin tänään, että ne on lähtenyt liikkeelle. Saattaa olla hyvin pian täällä, niin pysykähän kanavalla, niin näette jotain sillä rintamalla myös. Mutta nyt mä lähden lämmittämään saunaa. Ja nautin illasta. Morjens.